Morjesta, morjesta. Mä oon Leevi, niin mikäs sinun nimi on? Mä oon Karlo. No niin, nyt täällä on Uskonto kakkosen kristiuskoaiheinen haastattelu meneillään, niin mitä kristiusko merkitsee sinulle? Se on siis erittäin tärkeä mulle elämässä. Mä en usko, että pystyisin elämään ilman sitä. Okei, tuo on tosi koskettavaa. Niin mites, näkyykö kristiusko sinulle mitenkään arjessa? Näkyy joo, mä siis rukoilen tosi usein niin kuin aamulla heti kun mä herään. Ensimmäinen asia mitä mä teen on, mä kiitän Jumalaa, että mä oon elossa ja että kiitos, että mulla on mahdollisuus saada ilmaista koulutusta ja tälleen. Okei, no tuo on tosi kiva. Mites käyt sä kirkoissa, niin kuuntelet sä siellä ja mitäs niin kerro sun kirkkoelämästä? Siis joo, mä joka sunnuntai mun mummin kanssa käydään kirkossa tuolla Savitaipaleella ja joka pääsiäinen on ollut perinne käydä sieltä koko perheen kanssa. Joo, mäkin käyn itse asiassa silloin tällöin kirkossa ja se niin kuin rentouttaa aina tosi hyvin. Niin, mites Raamattu, niin omistatko Raamatun? Omistan. Mäkin omistan Raamatun ja mä luen sitä yleensä iltasi ennen kuin mä käyn nukkumaan, niin mites sinulla? Joo, ensimmäinen se aamulla heti rukoilun jälkeen niin mä avaan Raamatun, mä luen sitä pari sivua ja sitten illalla ennen kuin mä käyn nukkumaan, niin luen Raamattua yleensä myös. Okei, mites kristiuskollahan on tosi tärkeitä moraaleja, niin onko sinulla kristiuskolliset moraalit ja jos on, niin miten ne näkyy sinun arjessa? Joo, siis mä noudatan 10 käskyä ja kultaista sääntöä joka päivä ja en ikinä rikkoisi niitä. No niin, kiitos. Tämä haastattelu oli tässä. Mä oon Leevi Hämäläinen ja hyvää päivän jatkoa. No niin, tervetuloa uuteen haastatteluun. Tänään meillä on haastateltavana Mika Luukkonen. No niin, Mika Luukkonen. Miten kuvailisit omaa suhdettasi kristinuskoon? Minä ajattelen, että olen kristitty, joka ei kuulu evankelis-luterilaiseen kirkkoon. Okei. Mites Mika, luetko Raamattua ja jos luet, niin kuinka usein? En lue Raamattua käytännössä koskaan. Okei. Oletko osa jotain kirkkokuntaa tai hengellistä yhteisöä? Jos olet, niin mitä? Kuten sanoin, niin en kuulu mihinkään uskonnolliseen yhteisöön. Että olen kyllä saanut kasteen ja olen käynyt aikanaan rippikouluja ja päässyt ripille, mutta sitten jossain vaiheessa aikuisena niin olen niin kuin eronnut kirkosta. Okei. Miten mielestäsi nykyaika ja yhteiskunnalliset muutokset vaikuttavat Raamatun tulkintaan? Ei ole ihan helppo kysymys. Itse ajattelen, että Raamattua varmasti pitäisi tulkita kulloisessakin kontekstissa. Ja pitää muistaa se, että jos Raamattu on kirjoitettu kuitenkin yli 2000 vuotta sitten, niin pitäisin eriskummallisena, jos sitä nykypäivänä luettaisiin kirjaimellisesti. Tuo on tosi hyvä pointti. Entä pitäisikö Raamatun sanomaa sinun mielestä päivittää ajan kuluessa? Se on varmaan niin kuin hankalampi asia, että missä määrin sitä pitäisi päivittää. Itse ajattelen, että tavallaan sitä kirjoitettua tekstiä ei pidä päivittää, mutta se tulkinta pitäisi pystyä olemaan joustava tietyllä tavalla, jotta niitä tulkintoja pitäisi voida päivittää. Okei. Entä kuinka suuri rooli yksilön henkilökohtaisilla kokemuksilla tulisi olla Raamatun tulkinnassa? Sitä on vaikea sanoa. Tulkintahan on aina myös subjektiivista, totta kai. Ja siinä mielessä, että kuinka suuri rooli, niin on varmaankin niin kuin täysin mahdotonta hyvin eksaktisti määritellä. Henkilökohtaisella tulkinnalla on aina merkitystä, mutta sitten tietysti se, että ehkä semmoinen niin kuin yhteisöllisen tulkinnan pitäisi ohjata jollakin tavalla myös sitä subjektiivista tulkintaa. Okei, entä miten tulkitset seuraavia teemoja, esimerkiksi homoseksuaalisuus, niin onko sinulla mitään mielipidettä asiasta? No, minä en pysty Raamatun valossa tulkitsemaan. Ja nyt olisi vielä viimeinen kysymys. Miten ajattelet siitä, että jotkut käyttävät Raamattua oikeuttaakseen poliittisia tai sosiaalisia kantojaan? No, minä pidän sitä kohtuuttomana tietyllä tavalla, että niin kuin tässä ollaan puhuttu, niin Raamattu on vanha kirja, jota pitää tulkita niin kuin niistä lähtökohdista, jolloin se on kirjoitettu, ja sitten ehkä niin kuin
päivittää niitä tulkintoja nykyaikaan, mutta tavallaan se, että käytetään kirjaa ja kirjallisuutta lyömäaseena, niin se ei ole oikein eikä hyväksyttävää. No niin, kiitos tästä haastattelusta ja Kiitoksia. päivä jatkuu. No niin, tervetuloa seuraavaan haastatteluun. Niin, ootko valmis vastaamaan pariin nopeaseen kysymykseen? Kyllä olen valmis. Hyvä. Miten kuvailisit omaa suhdettasi kristinuskoon? Todella hyvin käyn kristinuskon tunneilla ja käyn joskus myös kirkossa ja luen joskus Raamatun, et ihan hyvin. Okei, ootko sä osa mitään kirkkokuntaa tai hengellistä yhteisöä? Tuohon vastaukseen valitettavasti en osaa sanoa. Okei. Entä mä haluan kristiuskopohjalta, niin miten tulkitset tällaisia teemoja, kuten homoseksuaalisuus? Oma mielenpidestä ihan hyvin, että ei ole mitään huono asia, kunnes on vaan jokaisen ihmisen valinta, eikä sitä pakotetaan toisen ihmisen uskomaan tai pitämään tai vihamaan. Okei. Entä mitä mieltä kristiuskon kannalta oot naisten asemasta? Että pitäisikö sitä parantaa tai onko sinulla mitään kommentteja? Se on ihan hyvässä kunnossa ainakin nyt, mutta kyllä sitä voi aina parantaa hyvän suuntaan enemmän. Okei.